Outdoors Finland-hanke on aloitettu vuonna 2009 ja se on matkailun edistämiskeskuksen hallinnoima, jossa kehitetään kesäaktiviteetteja. Siihen on ihan perustellusta syystä valittu tietyt aktiviteetit kehitettäväksi. Ne on pyöräily, melonta ja vaellus, jotka usein tuotteissa kulkee rinnakkain. Ja sen lisäksi kalastus, wildlife, eli eläinten katselu ja kuvaus, ja sitten hevosohjelmat. Alun perin on lähdetty liikkeelle tutkimuspuolelta, että minkä tyyppisiä niiden tuotteiden täytyisi olla. On tehty tutkimusta asiakkaiden toiveista ja matkajärjestäjien toiveista ja sitä vasten sitten peilattu, että minkä tyyppisiä tuotteita Suomessa voisi toteuttaa ja tehdä. Mitenkä sitten yrityksiä voidaan auttaa ja erilaisia hanketoimijoita siinä tuotekehityksen saralla, niin sitä varten on sitten taas tehty erilaisia suunnitteluoppaita ja sitten on tehty tuotesuosituksia, jotka on vähän niin kuin sellaisia muistisääntöjä. Tämä on itse asiassa jo toinen vaihe tästä hankkeesta, niin keskitytään enemmän siihen markkinointiin ja tuotteen näkyvyyspuoleen sillä tavalla, että meillä on tapahtumia, joissa matkanjärjestäjät voivat tutustua tai kotimaiset palveluntarjoajat ja alueet voi omia tuotteitaan esitellä matkanjärjestäjille. Sen lisäksi sitten opintomatkoja, että matkanjärjestäjät voisivat tutustua Suomen tarjontaan. Ja se on erityisesti hyvin mielenkiintoinen ja semmoinen varmaan molemmille osapuolille hyvin valaiseva kokemus, koska se käynti siellä paikan päällä on tietenkin aina kaikista parhainta. Tämä työ toteutetaan sillä tavalla täällä koordinoinnin puolella, että hanke on valtakunnallinen ja meillä onkin yhteistyöhankkeita ja yhteistyötahoja joka puolelta Suomea. Ja se on se tapa toimia, että tässä tuotetaan näitä työkaluja ja annetaan näitä foorumeita, missä tuotteita voi esitellä, mutta paikallisia yhteistyökumppaneita tarvitaan siihen, että he siellä paikan päällä sitten löytävät ne oikeat yritykset, jotka palveluita voi tuottaa tai ja vievät niitä asioita siellä omalla alueellaan kukin eteenpäin. Euroopassa on paljon tämmöisiä ihan aktiviteetteihin erikoistuneita messuja ja sellaisilla ollaan mukana ja nyt tuntuu kovasti, että myöskin kotimaisilla yrityksillä on tämän tyyppiseen toimintaan paljon kiinnostusta, eli haluavat mieluusti olla sellaisissa mukana. Mutta niitä aktiviteetteja halutaan muutenkin Visit Finland-markkinoinnissa ja kampanjoinnissa tuoda esille sillä tavalla, että osallistutaan niihin ja nimenomaan niin, että nämä valitut aktiviteetit sitten näkyy myöskin näissä Visit Finlandin toimenpiteissä. Me ollaan nyt justiin kansainvälisen ryhmän kanssa täällä Lahden seudulla ja on ollut tosi mielenkiintoista huomata, että meillä on tässä ihan ensimmäistä kertaa Suomessa olevia matkajärjestäjiä ja sitten on pari sellaista, jotka ovat kyllä Suomessa käynyt, mutta ei koskaan tällä alueella ja tosi mielenkiintoista huomata, että he on hirveän innostunut, kiinnostunut ja jotenkin tulee semmoisia niin kuin aha-elämyksiä, että näin lähellä pääkaupunkiseutua on tosi luonnon rauhaa ja niin paljon aktiviteetteja, että mä todella toivon, että tästä jälkikäteen sitten positiivisesti kuultaisiin niin, että myöskin asiakkaat sieltä maista tulisi tutustumaan näihin vastaaviin. Mutta tämä on nyt ensimmäinen tämän tyyppinen tutustumismatka ja näitä on sitten tänä vuonna jo ja vielä ensi vuonna sitten tulossa lisää. We went biking in Lahti, and later on we go on a paddling trip here in on this lake, and it was very nice. We have been visiting the radio station from outside, then we have seen the concert hall. And a sneak peek of the orchestra there. It was so beautiful. Exactly, yes. And after that we have been visiting the motorcycle museum. It's beautiful. I never thought it was beautiful because I always learned that Finland was flat and not interesting. But when I'm here it's quiet and the nature is beautiful and you just can go here and relax. And I like it. Yes, and I'm happy I've come here because until now I have visited the more famous areas of Finland, like Lapland or the Saimaa area, and now I discover that this is even nicer, more quieter, maybe not so many tourists, at least not now. Mm-hmm. Yeah.
kaiken kaikkiaan niin uskon, että tämä johtaa mielenkiintoisiin yhteistöihin ja innolla odotan näitä kahta seuraavaa päivää vielä, kun saadaan jatkaa näiden kanssa. Näistä saa tosi hyvää palautetta myös omaan työhön. Tietysti sitten kaiken viimeisenä ja tärkeimpänä tavoitteena, että aikanaan yritykset saa kansainvälisiä asiakkaita näiden eri toimenpiteiden avulla.